Morris. Morins. Reaktiovideo. Elikkäs Coastilta on tullut uusi coveri. Iron Maidenin Phantom of the Opera. Kyllä vain. Mä oon niin innoissa, että... Mut kun vähän tähän lähemmäs kattoo, kun näkee vähän tämän, paremmin. Tän taas varmasti niin helvetin hyvä. Joo. Et toi... Flowers. Tää sittenkin vähän niinku jännittää, että niinku kuulee tää ekaa kertaa, että mitä tää niinku on. No juu. Etämensä. Voisi kyllä kuvitella, että se on ihan samanlainen kuin se Iron Maiden, mutta tässä vaan laulaa toi... Oliko se Papa Emeritus? Joo, se oli se. Ja Mut juu. Tää oleks muuta. Mennään tän pariin tästä näin. 3, 2, 1. Nyt. Se on alemmat vire. Niin, mutta kuulostaa oikeesti hyvältä. Kuulostaa ihan samat kuin se Iron Man. Nyt se lähtee. Don't take this pain. Don't.
parempi kuin me. Joo, jotenkin mä olen ihan tietysti semmoinen vähän ruuja. Joo, mä olen pakko kopeutunut ja Iron Maiden, että muista kymmenen. Ja modernin sentri oli ihan hyvä, ja alkuperäinen. Vitu kovaa, siis parempi kuin Maideni. Oli. Ihan, mä voin sanoa 10/10, ihan vitu. Tosi hyvä. Sä varmaan muistat, Aleksi, mikä on pantunut tuo opera suoraan. Mä sitten pakko katsoa varmaan muitakin reaktioita tästä. Varmaan nekin on ihan ihmeissään, että jumalauta. Juu. Se on se opera kummitus. Juu. Juu, Coastin coveri, Phantom of the Opera, Iron Maiden. Se oli ihan vitu kova, mä tykkäsin. Mä olin tämän kuulivia tänä iltana. Tosi hyvä. Juu. Tykkäsin. Ja tossa kyllä huomasi sen, että kun tuota kuunteli, niin siinä oli, ettei tarvinnut skipat eteenpäin kaikkia kohtia, että se pystyi kuuntelemaan alusta loppuun. Se oli niin helppo kuunnella, koska se oli niin helvetin hyvä. Mutta ei mitään. Ei mitään, kiitos. Sois morjes! Morjes!